Minuutin peliesittelyssä tällä kertaa Ostriv, eli 1700-luvulle sijoittuvaa kylän kaupungin rakentelua Ukrainassa. Ja tiedän, että tämä on vähän huono formaatti tämmöisille monimutkaisille ja isoille peleille. Ja varsinkin, kun mä haluan näyttää aina vain alkupeliä, mutta nyt kannattaa uskoa. Tää on kyllä, vaikka Early Accessissa onkin, niin ihan rahanarvoinen peli ja loistava. Mukavan lepposa, sopivan monimutkainen, hienosti tehty. Lopullinen julkaisu voi vähän viivästyä, kun pelintekijä Jevheni 8 nimimerkillä toimiva kaveri tätä rakentaa Ukraina-sodan keskellä. Eli rahaakin menee ihan hyvään käyttöön, jos ja kun haluaa tätä peliä tukea ja ostaa. Hieno peli, omalaatuinen, Manor Lords tietysti tulee mieleen. Iso suositus.